Monelle suomalaiselle on Terijoki edelleen tuttu nimi. Kuka yhdistää sen hiekkarantoihin, huviloihin tai talvisodan aikaan Stalinin kehittämään Terijoen nukkehallitukseen? Terijoki, nykyinen Zelenogorsk, sijaitsee Karjalan kannaksella, Suomenlahden rannalla. Noin 80 kilometriä Viipurin jälkeen ja 50 kilometriä ennen Pietaria. Se kuului Suomen suurruhtinaskuntaan vuodesta 1809 vuoteen 1917, jolloin se tuli osaksi itsenäistä Suomea ja pysyi siinä vuoteen 1939 talvisotaan, jolloin Neuvostoliitto valloitti sen. Pienen hetken Terijoki vielä oli Suomen alaisuudessa välirauhan aikaan, mutta 1944 Neuvostoliiton suurhyökkäys siirsi sen kaiketi lopullisesti Neuvostoliiton alaisuuteen. Terijoen kunnan syntymisen mahdollisti vuonna 1865 annettu asetus maakuntien kunnallishallinnosta, joka määritti jokaisen seurakunnan omaksi kunnakseen. Niinpä Terijoen luterilaisen kirkon valmistuttua 1908 siirtyi myös Terijoki omaksi kunnakseen pois Kivennavan alaisuudesta. Varhaisina aikoina Terijoen kunta käsitti vain Terijoen ja Kellomäen kylät, ja sen asukasmäärä vuonna 1911 oli 3552 henkilöä. Ensimmäisessä kunnalliskokouksessa valittiin puheenjohtajaksi runoilija Mikko Uotinen 959 äänellä. Silloinen vaalitapa oli nykypäivään verrattuna sikäli erikoinen, että jokaisen äänimäärä oli verrannollinen hänelle määrättyihin veroäyreihin. Terijoella yksi veroäyri oli 2 markkaa 25 penniä viiva 3 markkaa. Veroprosentti oli siis varsin maltillinen, noin 1%. Viimeisten aikojen Terijoki oli jo saavuttanut 123 neliökilometrin koon, ja se muodostui kuudesta radanvarren kylästä, jotka olivat Terijoki, Kellomäki, Kuokkala, Haapala, Puhtula ja Tyrisevä. Itse Terijoki jakaantui Käkösenpään, Keskikylän, Ollinpään ja Rällälän eli Koivikon alueeseen. Rällälä eli Koivikko tunnettiin varhaisemmin nimellä Rällälä. Nimi ehkä johtui junan pyörien äänestä, sijaitsihan se rautatien varressa. Tai sitten siellä tosiaan rällästettiin. Nimeä myöhemmin sivistettiin paikallisen kansakoulun toimesta Koivikoksi. Helsingin kadun varteenhan oli Koivikkoon eli Rällälään rakennettu kansakoulu vuonna 1929. Sen opettajat eivät pitäneet nimestä Rällälä. Terijoen kehitykseen vaikutti suuresti mainitun Riihimäki-Pietari-junaradan valmistuminen vuonna 1870. Silloin alkoi myös pietarilaisten kesävaellus Terijoen rannoille. Parhaina aikoina noin 70 000 pietarilaista asutti Terijoen lomahuviloita. Mäntymetsien arveltiin olevan terveydelle hyväksi. Lisäksi pietarilaisia kiehtoi Suomen silloisen suurruhtinaskunnan vapaampi lainsäädäntö ja rauhallisemmat olot. Pietarilaisten kesävieraiden suuri määrä antoi työtä suomalaisille. Lähes kaikki Terijoen hienoimmat huvilat olivat venäläisten rahoittamia, suomalaisten rakentamia, ja suomalaiset työskentelivät näillä huvila-alueilla talonmiehinä ja sisäköinä, monennäköisissä töissä. Suomalaiset olivat suosittua palvelusväkeä koko Pietarin alueella, sillä venäläisen käsityksen mukaan suomalaiset olivat harvinaisen rehellisiä sekä työtelijäitä. Kun Suomi sitten 1917 itsenäistyi, koitti Terijoille ankeammat ajat. Raja sulkeutui, venäläiset kesävieraat eivät enää tulleet. Ei ollut töitä.
Työttömyys nousi ja ilman huolenpitoa jääneet venäläisten huvilat alkoivat rappeutua. Perustettiin venäläisen omaisuuden hoitokunta, jonka tarkoitus oli maksaa omistajilleen huviloista niiden käypää arvoa vastaava summa. Mutta harva omistaja sitä tuli perimään, sillä bolsheviikkivallankumous oli myllyssään jauhanut myös nämä omistajat. Jotkut harvat pakenivat Suomeen, asettuivat Terijoelle vanhoihin huviloihinsa, mutta köyhää oli heidän elämänsä. Saattoi olla ruplia, mutta ei niillä rupleilla tehnyt enää mitään. Rupla oli vain kasa arvotonta paperia. Vuonna 1918 käyty sisällissota näkyi myös Terijoella. Viipurin läheisyys toi sen nopeasti myös tänne syrjäseuduille. Muun muassa isoisäni veli Georg Paulov liittyi punakaartiin ja sodan päättyessä punakaartiloisille hiukan ikävällä tavalla Georg päätti paeta Venäjälle. Pappa tosin sanoi, ettei Georgella mitään hätää olisi ollut, tai Yrjöllä niin kuin puhuttiin. Mutta sen sodan päätteeksi tapettiin ihmisiä paljon, kuka syystä, kuka syyttä, ja varsinkin Terijoen seudulla teurastettiin ihmisiä ihan työkseen. Yrjö tosiaan siis siirtyi Petroskoin alueelle ja liittyi myöhemmin puna-armeijaan kohoten luutnantiksi asti. Vuonna 30-luvulla oli rajan takaa tullut sitten mies, joka oli pappani perheelle kertonut, että Yrjö on nyt sitten ammuttu. Stalin teki puhdistuksensa ja näissä kahinoissa katosi suuri määrä suomalaisia. Terijoille saapui myös kuuluisa niin kutsuttu punakenraali Heikki Kaljunen. Kaljunen oli yksi tunnetuimpia punaisten johtajia ja pappa kuvaili Kaljusta kertomalla tämän olleen komea, pitkä mies. No, Kaljunen oli 170 senttiä pitkä, mutta siihen aikaan ilmeisesti hän sitten oli pitkä, ja Kaljunen myös osasi korostaa itseään esiintymällä hevosen selässä, jolloin hän tietysti näytti pidemmältä. Kaljunen myös pukeutui kuin kenraalit. Hänen univormunsa muistutti enemmän valkoista kenraalia kuin normaalia punakaartilaista. Kaljunen valkoisessa turkislakissaan oli varmasti aikalaistensa silmissä komea näky. Mutta myös oli raaka mies tämä Kaljunen. Hän oli kuuluisa ampumataidostaan, josta pappa edelleen kertoi, että hän oli niin tarkka pistoolampuja, jotta hän ampui kaljapullo suust sisään. Tämä tarina lienee urbaanilegendaa. Hevosen selästä Mauser-pistoolilla ammuttu laukaus tuskin menee kaljapullon suusta sisään kuin vahingossa. Mutta näitä kerrottiin ja Kaljusen bravuuri oli kuulustella ihmisiä Terijoen uudella rautatieasemalla, jossa hän ja hänen kaartinsa pitivät majaa, ampumalla ihmisten päiden ympärille laukauksia ja melko usein Kaljunen sitten ampui myös osuman. Tästä etsivä keskuspoliisi on kirjoittanut pöytäkirjaotteen, jossa todetaan, kun todistaja kapinan aikaan ensimmäisenä päivinä oli tullut asemalle, oli hän nähnyt, kun Kaljunen toi toisen luokan ravintolan puolelta Raivolan aseman sähköttäjä Laitisen, asetti heidät pakasihuoneen seinää vasten ja ampui molemmat, joiden ruumiit todistaja sitten Kaljusen käskystä Hännisen, Paulovin ja vielä erään miehen kanssa kantoivat pikatavaramakasiiniin. Tämä puhuttu Paulov lienee ollut isoisäni isä, Ivan Paulov, joka toimi Terijoen asemalla asemapoliisina. Hän oli varmasti joutunut punaisten käskettäväksi sota-aikaan. Terijoen asemahallin seinällä oli pitkään nämä luodinreijät, jotka Kaljunen jätti jälkeensä. Vielä paetessaan Terijoelta panssarijunallaan kohti Pietaria, Kaljunen oli pysähtynyt Kuokkalan asemalla, josta oli löytänyt 6 punakaartilaista, joiden piti olla vartiossa. Miehet nukkuivat. Niinpä Kaljunen ampui heidät kaikki. Kaljunen
Myöhemmässä vaiheessaan sijoittui sitten Moskovaan urheilutavaraliikkeen päälliköksi ja monennäköisiin virkoihin, mutta suupalttina ja hankalana kaverina oli Kaljunenkin ilmeisesti loppujen lopuksi ammuttu. Papan tarinoista jäi myös mieleen kansalaissodan aikaan, kun hän kertoi, kuinka he olivat katselleet, kun punaisia pinottiin. Kysyi papalta, että mitäs niin pinottiin, ja pappa kertoi, että talvipakkasessa jäätyneet punaisten vainajat oli heitelty Terijoen asemalaiturille röykkiön. Aika rajua katseltavaa 14-vuotiaalle pojalle. Isoäitini kertoi tarinaa isästään Ville Porekasta, jonka punakaartilaiset vangitsivat ja veivät tavaravaunuun odottamaan teloitusta. Mutta Villen onni oli se, että vaunun vartijat olivat terijokelaisia ja he olivat päästäneet Villen ulos ja sanoneet, että juokse. Ja Villehän juoksi. Suomessa kansalaissota päättyi, mutta Venäjällä se jatkui. 1921 Kronstadin saarelta lähti kapinan seurauksena suuri joukko sotilaita ja siviileitä pakoon bolshevikkivaltaa. Noin 6500 matruusia ja siviiliä ylitti Suomenlahden pohjukan jäitä myöden. Harva heistä loppujen lopuksi Terijoelle jäi, vaan he siirtyivät asumaan ympäri Eurooppaa. Terijoella alkoi itsenäistymisen jälkeen rakennuskulttuurisesti erikoinen kausi. Venäläisiä ei enää ollut, joten heidän huvilansa alkoivat rappeutua. Tilanne on sama kuin tänä päivänä. Terijoilla on runsain mitoin vanhoja huviloita, jotka rapautuvat hiljakseen. Onneksi Terijoki saatiin lopulta markkinoitua suomalaisten kesänviettopaikaksi. Sen uusi kukoistuskausi alkoi. Siellä myös tapasivat toisensa, Mika ja Elsa, joista sitten tuli Uusilehdon pariskunta, minun isovanhempani. Näin ollen pieni mahdollisuus minunkin olemassaolooni oli syntynyt. Mutta millainen Terijoki on nyt? Mennäänpä katsomaan. Entinen kylä on nyt kaupunki, nimeltään Zelenogorsk. Vihermäki. Sinnehän pääsemme helposti junalla. Allegro kuljettaa kansaa useita kertoja päivässä Helsingistä Pietariin, samaa reittiä, mitä rautatie on kulkenut 1800-luvulta asti. Allegro tosin ei pysähdy Terijoella, mutta jäämme pois viipyessä. Melkoiset tasaisesti ja lujaa kulkee tällainen Allegro, mikä mitä sit lausutaankaan. Kiva laite, mukava täällä istuu, sähkötöpselit. Tilaakin tuntuu lavoja mukavasti. Siellä on myös tulli ja maahanmuuttomuodollisuudet. Näitähän ei saa kuvata, joten pistetään kamera kiinni ja siirrytään sisälle. Sisältä asemahalli on stalinistisen rakennuskulttuurin mahtipontasta tuotosta, ja siellä odottelemme hetken Zelenogorskiin lähtevää sähköjunaa, paikallisittain elektriskaa. Lipun ostossa on omat kuvionsa, palvelu lippuluukulla, kun tapahtuu lähinnä venäjän kielellä. Pienellä vaivannäöllä se kuitenkin onnistuu. Два тикет в Зеленогорске. Спасибо. Ja sitten nousemme elektriskaan sen sinisille keinonahkapenkeille. Juna pysähtyy jokaisella seisakkeella paikallisjunakunnan. Mutta lopulta saavumme Zelenogorskiin ja siirrymme ratapihan alitse suomalaisten tekemään asematunnelia pitkin asemarakennukseen. Semmoinen juttu, että se on tärkeää. Rakennus on arkkitehti Knut Vasastjärnan suunnittelema rapattu tiilirakennus. Sen keskiosa on uudelleen rakennettu, sillä jo talvisodassa asema kärsi suuria vaurioita. Välirauhan aikaan venäläiset aloittivat sen kunnostamisen, mutta lopullisen keskikaarensa se sai vasta sotien jälkeen.
1950-luvulla asema rakennettiin lähes kokonaan uudelleen arkkitehti Gretchannikovin piirustusten mukaan. Juuri täällä, missä majaansa piti punaupseeri Kaljunen, toimi asemapoliisina isoisäni isä Mihail Ivan Paulov ja lopulta asemamiehenä hänen poikansa Mikhail Paulov, eli minun isoisäni. Kuvassa pappa nuorukaisena asemalla. 80-luvulla pappa ja poikansa Heikki vierailivat samalla paikalla. Ihan samanlaisen kuvakulman saaminen ei enää ollut mahdollista. Se ei myöskään tänä päivänä ole mahdollista, koska aseman rakenteet ovat hivenen muuttuneet sekä puusto on kasvanut. Tätä rautatieaseman pohjoispuolta siis kutsuttiin Rälläläksi, myöhemmin Koivikoksi. Alueella asui runsaasti kauppamiehiä sekä rautatieläisiä. Tästä johtuen varmasti mamma ja pappakin sinne olivat perheidensä kanssa saapuneet. Aseman edestä lähtevät taksit ja bussit määränpäihinsä. Bussi numero 213 kuljettaa matkustajan helposti Käkösen päähän hotellien luokse, mutta meille on jo noutoja. Tuttu mies ja iso BMW. Täällä vanhassa Käkösen päässä on suomalaisen helpointa majoittua. Suhteellisen edullisiin vaihtoehtoihin kuuluvat Kelios, Aquamarine ja Severnaya Riviera. Severnayahan periaatteessa on sanatorio, hoitolaitos, hyvin suosittu tapa lomailla Venäjällä, sydäntauti parantola muun muassa, mutta se myös tarjoaa majoituspalvelua turisteille. Täällä Severnayan alueella sijaitsi aikanaan Käkösenpään kansakoulu. Siitä ei ole enää todennäköisesti jäljellä mitään. Ehkä nämä vanhat rakennukset ovat hivenen sen kivijalalla tai vastaavaa, mutta alueella on säilynyt vielä pankinjohtaja Einar Kuntun mökki, joka edelleen jykevän kiviaitansa takana tarjoaa varsin erikoisen ulkokuoren. Nykyisin tämä rakennus toimii Severnayan työntekijöiden asumapaikkana. Mutta nyt lähdemme Primorskin valtatietä itään, kohti vanhaa keskikylää. Tämä tie oli nimeltään Viertotie. Nimi ei ole erisnimi, vaan tarkoittaa kivi- tai sepelipäällysteestä raskaaseen kuormitukseen tarkoitettua tietä. Esimerkiksi Helsingin Mannerheimin tie oli aiemmin nimeltään Läntinen Viertotie. Ensimmäisenä kohtaamme ainoan säilyneen kappaleen Hintzellin suvun taloista. Suvulla oli aikanaan suuri, merelle asti ylettyvä tontti, ja rannasta löytyvät vielä vanhat kiviportaat sekä paikka, jossa pramea silta vei yli Hurrinojan. Sillan paikalla on hivenen erilainen ylikulku nykyään, mutta ojan reunojen hienot kiviladonnat ovat vielä jäljellä. Jatkamme eteenpäin ja Vellamonkadun jälkeen saavumme vanhan poliisiaseman tontille. Täällä vanhan Viertotien varrella sijaitsi aikanaan suomalainen poliisiasema. Se oli Terijoen niin sanottu vanha poliisiasema, puurakenteinen talo. Ja siinä muistaakseni aikaisemmin sijaitsi Imatjevin kauppa. Ja tämä kyseinen tataari, hyvinkin rikas mies ja kuuluisa tänä päivänäkin Suomessa, myi tämän talonsa sitten virkakäyttöön ja siihen tuli poliisiasema. Siitä on jäljellä tämä kellarirakennus ja sen lisäksi poliisiaseman vanha putkikaivo, joka edelleen nostaa vettä maasta. Terijoki oli kuuluisa näistä arteesisista kaivoistaan. Täällä maaveden paine on edelleen niin suuri, että keväisin vettä tihkuu maanpinnasta ylös. Kerrotaan tarinaa joulunajasta 1936, jolloin Golnikin perheyritys oli poraamassa putkikaivoa kauppias Böre Ahnsanin tontille. Päästyään 40 metrin syvyyteen ilman, että vettä olisi löytynyt, oli maavesi jouluaatto yönä purkautunut ja aurannut maahan pari metriä leveän puron, joka laski mereen. Samalla muun muassa jääkäripataljoonan 140 metriä syvä kaivo oli monen muun kaivon ohella alkanut kuivua.
Heti kaivon jälkeen erkanee oikealle venäläisten sotilashautausmaa. Sikäli erikoinen hautausmaa, että talvi ja jatkosota on merkitty eri jaksoiksi. Ja sikälihän tämä edustaa erikoista venäläistä hautausmaata, että täällä esiintyy myöskin sanat eri joki, ei pelkkä Zelenogorska. Täällä palaa myös klassinen ikuinen tuli. Näiden toteuttaminenhan on helppoa, sillä lähes jokaiseen torppaan on johdettu kaasuputki. Tokihan sellainen on myös täällä hautausmaalla. Seuraava risteys onkin vasemmalla kääntyvän Antinkadun risteys. Siinä sijaitsee kivitalo, jonka muoto on hivenen muuttunut sekin. Siinä ollut torni on hävinnyt ja muitakin yksityiskohtia. Talossa toimi Philip Sorinin kotelotehdas ja Aleksander Poshehonovin kauppa. Vastapäätä Antinkatua rantaa kohti kääntyy nykynimeltään K-operatiivaja Uulitsa, jonka muodostamasta lenkistä löytyy taiteilija Leevinin upea hirsitalo, joka valitettavasti paloi heinäkuussa 2014. Mennäänpä varovasti yli. Eikä hajonnut. Moni vanha terijokelaistalo on kärsinyt saman kohtalon kuin tämä taiteilija Leevinin talo. Monimuotoinen hieno hirsirakennus. Ja tämä paloi 2014 heinäkuussa. Syytä ei tiedä. Sähköä täällä ei nyt varmaan ollut, että voisiko joku ollut oluella tai jotain vastaavaa. Näin täältä on mennyt monta upeata taloa. Toisaalta Suomessa nämä samat upeat talot jyrätään ja tehdään päällä Lidli tai S-Market tai parkkipaikka tai sellainen tornimallinen, mikä tämä on, huoltoasema. Sekä lenkin toiselta puolen Louhikadulta Kondratievin tornihuvila, jossa kuvattiin 1920-luvulla Unto Seppäsen kirjaan pohjautunut elokuva Juhla meren rannalla. Alueella on muutama muukin säilynyt rakennus, mutta palatkaamme Viertotiellä. Nyt ylitämme itse Terijoen. Isovanhempieni tarinoista sain käsityksen oikeasta joesta, mutta todellisuudessa Terijoki on lähinnä määriteltävissä puroksi, joka saa alkunsa pohjoisesta Vattusuolta. Tämä selittää samalla puroveden tummuuden. Juuri ennen Mikonkatua on hotelli Puistolan rauniot. Hotelli oli Terijoen vanhin hotelli, peräisin vuodelta 1874. Aiemmin se oli nimeltään Bellevue. Se paloi 2008. Puistolan takaa Terijoki kaartaa metsään matkalleen kohti merta. Tohtori Zimmermanin talo nykyisellä Teatralnaja-Uulitsalla on yksi parhaita säilyneitä puutaloja koko Terijoella. Siinä on nykyisin kuulemma kaksi asukasta. Toinen asuu tuossa alakerrassa ja toinen yläkerrassa. Ja yläkerran asukas pitää talosta hyvää huolta ja alakerran asukas sitten nimnoga vähemmän. Näitä hyväkuntoisia taloja täällä on loppuviimeksi todella harvassa. Seuraava taloko, tai oikeastaan sitä ei voi katsoa, se on ympäröity peltiaidalla. Se on tuo Myserin vanha täyshoitola. Ja kurkistetaan nyt vihreät peltiaitaa hiukan. Tämän vihreän aidan takana on sijainnut ja sijaitseekin Myserin vanha täyshoitola rakennus. Aikanaan hieno rakennus, koko tämä puistoalue tuonne rantaan asti kuului heidän täyshoitolan puutarhaa. Ja nyt se on sitten joku ostanut ja kuulemma remontoi. Viimeisen 3 vuoden aikana tähän on noussut tämä vihreä peltiaita ympärillä ja se on kaikki mitä siinä remontissa on tapahtunut.
todennäköisesti tää palaa seuraavaksi tää rakennus ja sit siihen tehdään jotain muuta. Kun jatkamme teatraalinajaa alas, pääsemme katsomaan Terijoen laskua mereen. Valitettavasti viime vuosina Terijoki on suljettu putkiin ja sen uoma näyttää samalta kuin tehtaan viemäri. Katsoessamme Venäjän suuntaan vasemmalle näemme Terijoen rannan ja sen äärellä Terijoki Jahtklubin hotellirakennuksen. Tämän rakennuksen torni jäljittelee vanhan kasinorakennuksen tornia. Pursiseuran satama-allas muodostuu pitkälti vanhasta Venäjän aikaisesta aallonmurtajasta, joka tänä päivänä on vahvistettu ja uudelleen muotoiltu. Ranta-alueella Käkösenpään ja nykyisen Jahtklubin välillä kulkee pieniä teitä ja polkuja. Niiden varrella on erilaisia venäläisiä kalastusvälinevarastoja, kesämökkejä, autotalleja sekä pakollisia kertakäyttösasligrillejä. Pursiseuran kohdalla aukeaa myös Zelenogorskin virallinen uimaranta. Samalla paikalla oli aikanaan suomalainen vesikelkkamäki sekä uimakopit. Nämä Terijoen rannathan olivat ainakin maan, jossa ei peräti Euroopan kuullut. Valitettavasti Lahdenpohjukan vesi on nykyään niin saastunutta, ettei siinä uimista juuri suositella. Meri on näiltä kohtien matala, Pietarin jätteet laskevat tänne ja venäläisten mukaan suomalaisetkin sitä saastuttavat. Pursiseuran rannasta nousemme vanhaa palokunnan puistoa ylös, takaisin Viertotien reunaan. Täällä puistossa vietettiin aikanaan kansallismielisiä laulujuhlia, joissa toimi puhujana myös runoilija Mikko Uotinen, alkujaan työväenliikkeen miehiä, josta kuoriutui varsin kansallishenkinen runoilija. Myöhemmin sisällissodan jälkeen toimiessaan Terijoen poliisipäällikkönä oli hän mahdollisesti osallisena noin 200 venäläisen teloituksiin Terijoella, mukaan lukien hänen kiistakumppaninsa Bellavuun vanha ravintoloitsija aksentti Timofejev. Näistä teoista johtuen hänet vapautettiin myöhemmin toimestaan. Täällä oli myös tennis- ja urheilukenttiä, laululava ja istutuksia. Nykyään alue on kaupungin puistoa, jossa sijaitsee erilaisia patsaita. Täällä voi myös testata sopivuuttaan isokenkäiseksi. Puistosta kun saavumme Vierto- ja Kuokkalantien risteykseen, on suoraan edessä suurikokoinen V.I. Leninin patsas. Sen takana stalinistisen mahtiarkkitehtuurin tuottama lukiorakennus, mutta jatkakaamme oikealla olevaan saarekkeeseen. Siellä on muistona menneestä edelleen nimismies Blumin talo. Ja tästä onkin hieno näkymä vuonna 1919 valmistuneeseen aikanaan Pohjoismaiden suurimpaan ortodoksikirkkoon. Kolmialttarinen kirkkorakennus on korjattu viime vuosina takaisin entiseen loistoonsa.
Se menetti talvisodassa kellotorninsa, kun suomalaiset epäilivät sen toimivan Neuvostoliiton tykistön tulenjohtopaikkana. Niinpä suomalaiset räjäyttivät sen perääntyessään. Toisenlainen tarina kertoo Kronstadin linnoituksen tykinammuksen osuneen torniin. Neuvostoliiton vallattua Terijoen lopullisesti kirkosta tuli elintarvikevarasto. Siellä säilytettiin viljaa ja perunoita. Vasta 1980-luvulla, kun kirkko siirtyi Moskovan patriarkaatin alaisuuteen, aloitettiin sen korjaus. Pitkällä puheella kirkon vartijan kanssa pääsen kellotorniin kuvaamaan kellonsoittoa ja maisemia, jotka ovatkin muuttuneet totaalisesti. 75 vuodessa puisto on niellyt lähes koko kaupungin, ja ennen niin avarat näkymät ovat saaneet aivan uudenlaisen ilmeen. Nyt lähdemme kulkemaan kirkkokatua. Katu nimettiin sodan jälkeen Klubnaja ulitsaksi, mutta viime aikoina se on muuttunut takaisin Serkovnaja ulitsaksi, eli siis kirkkokaduksi. Etenemme kohti kaupungin läpikaartavaa viertotietä, jonka nykynimi tältä osaltaan on Lenina ulitsa. Ensimmäisenä vasemmalla on suomalaisvalmisteinen poliisiasema, joka toimii nytkin poliisiasemana. Sen jälkeen oikealla on vielä kivijalka jäljellä niin kutsutusta Puolan kirkosta. Terijoellahan oli aikanaan 3 kirkkoa, lähes suorassa rivissä toisiinsa nähden. Tämä kirkkorakennus oli alkujaan Netsaajevin rakennuttama 3-kerroksinen huvila, mutta sen yksi huone muutettiin 1924 itsensä paavin rahoittamana roomalaiskatolisten rukoushuoneeksi. Toimintaa johti Rooman ja Pietarin pappisseminaareissa opiskellut Adolf Garling, oppinut ja kielitaitoinen mies. Neuvostoaikaan talossa toimi muun muassa apteekki ja lopulta rakennus tuhoutui tulipalossa 1980-luvun alussa. Kun vielä hiukan etenemme, saavumme luterilaiselle, eli niin sanotulle Suomen kirkolle. Tämä kirkko valmistui 1908 ja sen suunnitteli kuuluisa kirkkoarkkitehti Josef Stenbeck. Hänen kädenjälkeensä on muun muassa Porin Juseliuksen mausoleumi sekä Luvian kirkko ja huomattava määrä muita uskonnollisia rakennuksia. Kirkon ensimmäinen kirkkoherra oli Toivo Brummer, joka saapui Kivennavan seurakunnasta. Vuonna 1922 kirkon läheisyyteen pystytettiin kansalaissodan muistoksi Everett Porilan väistämä valkoisten sankaripatsas. Se tuhoutui myöhemmin talvisodassa ja sen jäännökset oli kuvattu vielä suomalaisten vallatessa Terijoen. Kun venäläiset talvisodassa sitten valtasivat Terijoen, he tekivät kirkkoon muutoksia. Muurasivat kirkon ikkunat umpeen ja tekivät siitä elokuvateatterin nimeltään Pabieta, voitto. Kirkon sisustus muutettiin samalla. Urut ja penkit vaihtuivat pianoon ja teatteripenkkeihin. Saksan Apoldassa valmistetut kirkonkellot lähtivät kai sulattoon urkujen kerran. Venäläiset siviilitkin olivat jo saapuneet paikalle, kun kirkon kellotorni purettiin. Mielenkiintoista on, että vanhoissa valokuvissa näkyy tornin sodassa tulleet granaatin iskemät, ja siviilien saavuttua oli torniin tullut uusia iskemiä. Olisiko kirkon torni purettu tykkitulella? Joka tapauksessa, kun suomalaiset valtasivat Terijoen jatkosodassa takaisin, ei tornia enää ollut. Vasta 1990-luvulla se rakennettiin uudelleen ja kirkko palautui takaisin alkuperäiseen käyttöönsä. Välirauhan aikaan kirkkopuistoon perustettiin myös sotilashautausmaa, johon haudattiin 75 sodassa kaatunutta terijokelaista sotilasta. Hautausmaan tunnusmerkit ovat nyttemmin poissa, vaikka vainajat ovatkin paikallaan.
Hauta-alueelle on suomalaisten toimesta asetettu muistokivi, jossa lukee näiden vainajien nimet. Myös venäläiset ovat asentaneet alueelle oman muistokivensä, jonka kuva-aiheessa kiväärit muuttuvat puunoksiksi, ja alla on teksti. Eläkää sovussa toinen toistenne kanssa. Viisas lause. Oikeastaan tuo teatterivaihe kirkon historiassa oli siunaus. Se piti kirkkorakennuksen kunnossa ja säästi sen tulipaloilta. Kirkkoherra Dimitri Galahovin opastuksella pääsin tutustumaan torniin ja kurkistamaan maisemia sieltä. Aivan ylös ei saa kiivetä, koska portaat ovat huonossa kunnossa, mutta kellotasanteelta yritän ottaa valokuvia. Puusto tosin on kasvanut niin suureksi, että maisemat ovat peittyneet, kuten ortodoksikirkon osallakin oli todettava. Ja tämmönen on Terijoen luterilaisen kirkon torni. Pikkasen hankala tänne oli tulla, mutta sen varmustama oli, ja nyt mennään takaisin, toivottavasti tikkaat kestää. Et ole kukaan laskenut siihen, että tämmönen 120 kiloa. Kirkon viereen varsin lähellä sankaripatsaan entistä sijaintia, liekä kiusallaan, on rakennettu yleinen WC, joka kylläkin siisteydessään on mukava yllätys. Kirkon jälkeen poikkeamme Väinölän kadun, nykyisen Komendantskaja-uulitsan kautta kurkistamaan niin sanottua Kuusisen palatsia. Tämä aikanaan upea rakennus sai alkunsa kuvernementtisihteeri Ivan Novikovin toimeksiannosta. Mutta kun vallakuvauksen mylly jauhoi myös hänet, siirtyi rakennus lopulta Suomen valtiolle ja sinne majoittui Kannaksen rajavartioston esikunta. Myöhemmin rakennuksesta tuli ensimmäisen jääkäripataljonan upseerikerho. Alkuperäisessä asussaan täällä oli päärakennus. Palveluskunnan rakennus ja lämpökeskus. Sekä ympärivuotinen kasvihuone, jossa lähinnä kasvatettiin kukkia. Talvisodan aikaan Stalin perusti niin sanotun Terijoen hallituksen, jonka pääministeriksi nimettiin Otto Ville Kuusinen. Tämä nukkehallitus kokoontui harvat kokouksensa tässä rakennuksessa. Sotien jälkeen rakennuksen omisti kustantamo Leninsad, joka käytti sitä työntekijöidensä lasten kesäpaikkana. 90-luku oli rankkaa aikaa koko vanhalle Terijoelle. Neuvostoliiton hajoaminen johti omaisuuden uusjakoon, ja myös tämä kaunis rakennus pihoineen joutui rappiolle. Nyt rakennuksella on uusi omistaja ja sen kunnostus on alkanut. Siitä, tuleeko rakennuksesta yksityinen datsa, ravintola vai joku muu, ei ole tietoa. Palataanpa Viertotielle ja jatketaan kohti pohjoista. Nyt vasemmalla puolella tietä on vanha suomalainen pankki, Savo-Karjalan osakepankki. Rakennus valmistui vuonna 1920. Pankin johtajana toimi aiemmin mainittu Einar Kunt. Hän asui perheeneen rakennuksen yläkerrassa ja heillä oli myös tämä mainitsemani mökki Käkösen päässä, edelleen säilynyt. Tämä pankkirakennus sinänsä paloi sodissa niin, että pystyyn jäivät savupiippu ja alakerran kiviseinät. Rakennus on korjattu käyttökuntoon nykyisten isäntien toimesta ja edelleen siinä toimii pankki. Ulkomuoto on kyllä täysin erilainen. Seuraava vanha rakennus on oikealla puolella tietä. Kannaksen osuusliikkeen pääliike 1933 valmistunut arkkitehti Erkki Huttusen piirtämä tiilirakennus piti sisällään myös varastotilat ja leipoman. Se selvisi talvisodasta, mutta paloi pahoin suomalaisten vallatessa Terijoen takaisin. Rakennus on kauppatilana tänäänkin, ulkomuoto vaan on hivenen muuttunut. Matka jatkuu ja juuri ennen Sammon katua on oikealla Kansallisosakepankin talo. Sen rakennutti vuonna 1905 merkantti Nikolai Krupennikov,
Arkkitehtina toimi saksalaissyntyinen Suomen kansalainen Friedhof Mieritz. 1916 talon osti Robert Kaasinen, joka taas vuokrasi sen ensimmäisen kerroksen Kansallisosakepankille. Sammonkatua vastapäätä olevassa talossa sijaitsi Seilosen lihakauppa. Nykyään ainakin mainoksen mukaan siinä toimii kemiallinen pesula. Kun käännämme selkämme Seiloselle, on naamamme kohti vanhaa toria. Vielä neuvostoaikojen alussa se oli torikäytössä, mutta nykyisin tori sijaitsee rautatien pohjoispuolella. Vanhan torin viereen on ilmaantunut venäläinen kivirakennus, jossa sijaitsee nykyisin posti ja pankki sekä useita muita liikkeitä. Vielä ennen rautatiesiltaa on vasemmalla Tsanoffin rautakauppa. Mutta käväistäänpä vielä Viertotien vasemmalla puolen Antinkadulla. Se johtaa meidät ensimmäisen jääkäripataljoonan kasarmialueelle. Isoäitini Elsa muisteli usein sotilasparaiteja, jotka täällä olivat lähes jokapäiväisiä. Kasarmialueen asemakaava on säilynyt. Ja vaikka kasarmit tuhoutuivatkin jo talvisodan alkuvaiheessa, on osa nykytaloista jopa rakennettu entisten kasarmien perustuksille. Uusiokäyttö sopii hyvin kuvaan, sillä osa hirsisistä kasarmeista siirrettiin tänne Inon linnoituksesta. Inon linnoitushan räjäytettiin Tarton rauhansopimuksen pykälien mukaisesti. Alueella sijaitsi myös puolustuslaitoksen voimalaitos ja sotilaskoti. Kasarmien muodostaman kolmion Otsolankadun puolella on nykyisin suuri oikeuslaitoksen rakennus. Ja kolmion päädyssä sijaitsee rautakauppa Vimos. Mielikikadun puolella taas on enemmän yksityisasutusta. Kun jatkamme Antinkatua vielä hivenen alaspäin, vasemmalla, aidan takana Zelenogorskin kaupungin terveyskeskus. Ja kun unohdamme sen molemmat siipirakennukset, onkin edessämme juuri ennen sotia, vuonna 1938 valmistunut Terijoen sotilassairaala. Rakennus selvisi lähes vahingoittumattomana sodista. Ja sitten edessä onkin rautatiesilta. Se valmistui samoihin aikoihin uuden aseman kanssa. Sotien aikaan sen ovat räjäyttäneet sekä suomalaiset että venäläiset vuoronsa jälkeen. Sillan kiviarkut lienevät vielä alkuperäiset. Ja silta nykyasussaankin niin matala, ettei korkeilla turistipusseilla ole mitään asiaa sen alitse. Rautatiesillan jälkeen käännymme vasemmalle, jolloin saavumme parin sadan metrin jälkeen takaisin Terijoen rautatieasemalle, ja tämä lyhyt kierroksemme Terijoella on päättynyt. Вот мой город, не яркий, не броский, вот сиренью окутанный дом. В этих улочках зеленогорских каждый кустик мне с детства знаком. Тереоки мои, тереоки, тонет солнце в озерах глубоких, и на просеках зеленооких добрый мир обретает душа. Тереоки мой город зеленый, шепчет ветер березам и кленам. Будет здесь Петербург обновленный, станет жизнь навсегда хороша. Выхожу я на берег залива, старый парк освещает луна. Подбирается неторопливо прямо к сердцу морская волна. Тереоки мои, тереоки, тонет солнце в озерах глубоких, и на просеках зеленооких добрый мир обретает душа. Тереоки мой город,
свет зеленый, шепчет ветер березам и кленам. Будет здесь Петербург обновленный, станет жизнь навсегда хороша. Электрички привычное эхо и рассвет над лесной тишиной. Никуда не уйти, не уехать, это все неизменно со мной. Терёки мои, терёки, тонет солнце в озерах глубоких и на просеках зеленооких. Добрый мир обретает душа. Терёки мой город зеленый, шепчет ветер березам и кленам. Будет здесь Петербург обновленный, станет жизнь навсегда хороша.